Voi vitsi, ne Sushi on toinenkin. Sushi on syödä. Mäkin on syödä. Joo, syödä sushi.
kiva tulla tänne niinku. Niin kuin sanotaan, olisi kiva olla täällä yksi yö. Olis, se olisi ollut ehkä parempi. Ehkä ensi kerran pitää tehdä sitä päivänä. Pää niin sanotusti alakulttuuri. Siinä on mäkkärä. Mun puolesta me voidaan syödä siinä mäkkärässä.